Verta parketilla, ulosteta ulkolaakusta kamerassa. Voi ei. Mikä sotku, kuinka tällaista voi siivota? Mutta ei hätää, nyt se on täällä. Venusmoppi, sen tukeva iridium höllytty runko ja antiaportit herraksi takaavat uskomattoman siivouselämyksen. Wow. Tilaa heti, Venusmoppi. Soita heti numeroamme, jolla sitten 24141 Osta ja maksa, Venusmoppi. Tämä on heikoin penkki. Teija laittaa tuotteet testiin. Katkon jälkeen penkin painajaiset. Eräänä päivänä heräsin ja huomasin, että päässäni kasvaa peräskarvoja. Sitten löysin kissapiu oluen ja kokeilin sitä siskoihini. Minä olen kyllä kuokin. Pörkäle! No niin, sitten noin! Yreo ja Yreo Horkoro. Maista myös rakeinen. Kuuluu hirveetä ääntä! Tähän kummalla kuuluu, alahan saakka! Kummalla saakka! Minulla toistuu! Ei näitä pois tulla, elä!